Jakso on tehty kaupallisessa yhteistyössä Sorterin kanssa. Tervetuloa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin ja tällä puolella mikkiä. Tuttuun tapaan, Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta. Tällä puolen Zoomiin normaaliin tapaan, Teemu Liila. Ja hei, ihan alkuun muistutus, että sijoituskästi sijoituskilpailu on edelleen käynnissä. Ja tilannetta voit seuraa Instagramista tai Investedin sovelluksesta. Mut hei. Iso kiitos sijoittaja.fi ja Suomen osakesäästäjät, ketkä on sponsoroimassa tätä kilpailua. Aamen. Ja tänään oli tiukkaakin tiukempi markkinakatsaus Suomen osakesäästäjien puheenjohtajan Karri Salmen kanssa. Kyllä, me annettiin tässä jaksossa markkinoille suunta. Ja mulla on ilo toivottaa sijoituskästin etästudioon Suomen osakesäästäjien vielä suhteellisen tuore ja uudehko puheenjohtaja Karri Salmi. Tervetuloa. Kiitos oikein paljon. Oikein mukava olla teidän kanssa tänään juttelemassa taloudesta. Tervetuloa lämpimästi hei munkin puolesta. Mitkä sun taustat? Ihan tuore puheenjohtaja Suomen osakesäästäjillä. Niin kerro vähän, että mistä on lähtenyt sijoitusura liikkeellä, mitä olet nyt tuohon pestiin päätynyt? No, sijoitusura lähti, kyllä muistan, mä oon täältä Varsinais-Suomesta kotoisin, niin kun mä Turun Sanomissa, kun niitä aikanaan vielä olin, ihan pikkupoikana aloin lukea jo pörssikursseja sieltä niin kuin joka päivä ja katsoin, miten ne muuttuu päivittäin, mutta sitten mä aloin lukea taloustiedettä yliopistolla tuossa vuonna 1995-1996 ja sitten siinä vähän ennen vuosituhannetta valmistuin. Ja sitten mä tein aika pitkän uran sen jälkeen omaisuudenhoitotehtävissä ja olin OP-ryhmässä ja EQ:ssa ja näin poispäin. Tämä osakesäästäjät on ollut niinku aina lähellä sydäntä, että mä taisin olla 24- tai 25-vuotias tuore osuuspankkilainen, kun mut pyydettiin tähän Varsinais-Suomen osakesäästäjien hallitukseen, ja käytännössä on siitä lähtien sitten yli 20 vuotta ollut hallitustehtävissä siinä ja viimeiset vuodet puheenjohtajana, eli osakesäästäjät on niin kuin yhteisenä sillä tavalla hyvin tuttu pitkältä ajalta, ja sitten tässä mä oon muutaman vuoden ollut myös Keskusliiton hallituksessa, ja nyt sitten niin kuin keväällä meidän pitkäaikainen vanha puheenjohtaja professori Rotovius sitten alkoi vähän indikoimaan, että hän on ehkä tehnyt vähän liiankin pitkän ajan jo puheenjohtajana, että hänen olisi syytä sitten siirtyä eläkkeelle niistä tehtävistä, ja sitten tuli aika paljon tukea sieltä muilta hallituksen jäseniltä, että Karri, että haippa sä tohon, että sä voisit olla hyvä siinä. Ja no sitten päätin, että haetaan, ja meillä oli siinä kolme ehdokasta sitten tuossa loppukevään edustajiston kokouksessa, ja sitten valituksi tuli siinä, ja nyt sitten on niin kuin kateltu tätä hommaa tältä pallilta siitä eteenpäin. Mahtavaa. Myöhäiset onnittelut vielä. Kiitos. Toi on loistava juttu, että meillä on niin kuin ekonomisti täällä, että usein on ekonomia, mutta nyt on hyvä, kun tarkoitus olisi käydä vähän markkinatilannetta läpi, niin sä oot varmaan ihan oikea henkilö sitten tähän juttelemaan meidän kanssa. No joo, kyllä siinä mielessä ehdottomasti, että se on tosiaan koulutustausta, että kun taloustiedettä yliopistolla lukee, niin ekonomistihan se niin kuin tavallaan on sitten se tavallaan ammattinimike, mitä siitä tulee, mutta sitten käytännössä kuitenkin sitten, jos tekee ihan ekonomistin töitä, niin usein sitten pitää olla vähän vielä jalostanut niitä tavallaan niin kuin optimoinnin ja matematiikan ja sen saran opintoja, että taloustiedehän on varsin tuollainen teoreettinen ala opiskella, ja sitähän pitää sitten, kun munkin valmistumisesta on nyt sitten pitkälti yli 20 vuotta aikaa, niin ei ole ihan ne kaiken maailman Monte Carlo-simulaatiot ja muut ihan niin kuin vahvimmin mielessä, mutta se on ehkä enemmän se ekonomisti
maailma minussa sellaista talouden seuraamista ja syy-seuraussuhteiden miettimistä, eikä niinkään sitten, että lähdetään derivoimaan, integroimaan tarkasti jotain tulevan inflaation niin kuin pilkun oikealla puolella olevia lukuja, että mihin se asettuu. Esimerkiksi joulun. Niin. Minkälainen olet sijoittajana sitten, ekonomistitaustainen, niin minkälaista strategiaa löytyy? No kyllä se aika pitkälle on nimenomaan tämmöinen sitten tämän taustan myötä just tämmöinen top down, eli ehkä niistä haetaan niitä suurempia linjoja ensin, että ollaanko tässä niinku oikeasti menossa ylös vai alaspäin, ja haetaan sieltä makrotaloudesta, koroista ja kuluttajien käyttäytymisestä, inflaatiosta, kaikesta näistä sellainen niin kuin iso kehys, ja sitten mietitään, että onko tässä vaiheessa niin kuin järkevää olla osto- vai myyntilaidalla. Mutta sitten taas on pitkään kuitenkin tehnyt salkunhoitajana hommia, seurannut yksittäisiä osakkeita aktiivisesti ja muuta, niin kyllä myös siellä on sitten sellaisia, että on niin kuin mielenkiintoista. Esimerkiksi just tällaisissa tilanteissa niin ehkä hakea sellaisia käännekeissejä ja yhtiöitä, jotka on esimerkiksi dropannut hirveästi markkinoilla ja niissä voisi olla kuitenkin jotain hyvin mielenkiintoista. Ne tulee esimerkiksi substanssiin nähden selkeästi niin kuin alihintaan tarjolle tai muuten ollut niin kuin markkinoista johtuvaa painetta, eikä niinkään niin siitä yksittäistä yhtiöstä, mutta kyllä aika pitkälle niin kuin sitä ison kuvan kautta niin kuin mä haen sitä omaa sijoitusidentiteettiä. Tämä on aika pitkälle, mä oon aika monessa mediassa, kun on tämän puheenjohtajuuden myötä ollut, niin sanonut, että mä oon ollut aika off niin kuin jo pidemmän aikaa markkinoilta, ja mä oon suhtautunut osakemarkkinoihin kohtuullisen pessimistisesti, ja mä itse asiassa suhtaudun tällä hetkelläkin edelleen aika pessimistisesti niihin. Joo. Ja on myös sanonut, että tavallaan olen ollut oikeassa siinä mielessä, että mä oon niin kuin alkanut puhumaan esimerkiksi inflaatiosta esimerkiksi osakesäästien keskuudessa jo 2-3 vuotta sitten, ja mä oon ollut niin kuin aika niin kuin bear-markkinoista, mutta se on sitten mä toisella niin kuin sanon heti perään, että se on sama kuin olisi väärässä, kun on oikeassa liian ajoissa. No tota mä kans itse mietin, että se on vähän paha olla, että jos sä ennustat markkinadipin 6 vuotta etuajassa, niin silloin 6 vuoden tuotot sitten mennyt. Se on juuri näin, että just tuossa Arvopurilehden haastattelussa toissa viikolla sanoin, että joo, mä olin oikeassa, mutta mä olin markkinoista niin kuin alemmilla tasoilla pois, missä ne on tällä hetkellä, että en mä sillä ollaan voittanut yhtään mitään. Kyllä. Missä sitten viimeiset huiput, mutta sitten joo, nyt ollaan kyllä palauduttu niin kuin rajusti sieltä, mutta edelleen kuitenkin niin kuin korkealla tasolla historiallisesti. Mutta toi sun strategia istuu meidän jaksoon kuin nenä päähän, eli tarkoitus olisi katsoa nykyistä markkinatilannetta ja sitten vähän, että miten siinä voidaan sijoittaa, niin joo. Ihan niin kuin me oltaisiin tehty jotain tutkimustyötäkin tässä, että kuka meille kannattaa vieraaksi hommata. Aivan. Lähdetään pohtimaan aluksi sitä, että millaiselta osakkeiden arvostus näyttää nyt. Mä en anna enempää kontekstia, mä haluan tämmöisen sun niin kuin raan teikin, minkälainen fiilis sulla on osakkeiden hintatasosta tällä hetkellä. Se on niin kuin hirveän niin kuin haastava niin kuin ensinnäkin päättää, että mikä me otetaan mittariksi silleen. No jos me nyt lähdetään liikkeelle ihan tämmöisestä perinteisestä arvostusmittareista, että puhutaan P-luvuista esimerkiksi, niin kyllähän osakemarkkina niin kuin näyttää eteenpäin katsotuilla P-luvuilla ja niin kuin olemassa olevilla tämänhetkisillä ennusteilla, niin itse asiassa esimerkiksi Euroopassa niin hyvinkin edulliselta. Että kyllähän tämän niin kuin dipin jälkeen, ja kun toistaiseksi yritysten tulokset ei ole niin kuin oikeastaan hirveästi heikentynyt, niin kyllähän Euroopan osakemarkkina taitaa olla jotain yli 20% niin kuin eteenpäin katsovien P-lukujen perusteella, niin yli 20% alemmalla tasolla, missä niin kuin pitkän tähtäimen keskiarvoilla on ollut. Ja ehkä USA:ssa sitten taas markkina on pärjännyt vähän paremmin. Siellä niin kuin arvostustasot on mun mielestä aika in line tällä hetkellä sen mukaan, missä historiallisesti ollaan menty. Mutta sitten herää se niin kuin äärimmäisen iso kysymys, että onko tämänhetkiset ennusteet relevantteja, koska nämä kaikki perustuu
siihen tulevaan P-lukuun, jolloin meidän pitää siitä P kautta E-osiosta sitä E-tä ennustaa. Ja kyllä sitten niin kun mun olisi aika helppo väittää, että yritysten tulosten heikkenemistä ei ole kyllä ennustettu ihan vielä täysin sinne pohjiin. Et mä näen kyllä, että siinä E-elementissä nähdään vielä pudotusta, mikä sitten niin kuin nostaa sitä P-lukua ilman, että se P nousee luonnollisesti. Ja siinä mielessä tämä on niin kuin haastava tilanne. Mutta jos ihan absoluuttisesti katsotaan P-lukuja, niin kyllä markkina on niin kuin tullut sellaisille tasoille, että jos ympäröivä maailma olisi vähänkin niin kuin normaali, niin kyllä voisi kiinnostaa ostohousuja ja jalkan laittaminen, mutta sitten meillä on kysymyksiä tässä niin järkyttävä määrä ympärillä, joihin ei ole vielä niin kuin selkeää vastausta, niin aika vaikea antaa siihen sitten niin kuin vahvaa ostosuositusta tällä hetkellä. Ei se mitään, lähdetään purkaa nämä konsepti kerralla, mutta tämä on kyllä pakko sanoa, että haastava tilanne, etenkin ehkä vähän uudemmille sijoittajille. Että katsoo tilastoja, ne S&P 500 on vuoden alusta tippunut semmoinen reilusti yli 20%, ja Nasdaq on, missä nämä tekkiosakkeet on, niin on yli 30% tippunut vuoden alusta, niin jos sä tuut tämmöisenä kokemattomana sijoittana tähän tilanteeseen, niin sähän katsot, että nyt saa halvalla, nyt on ollut jäätävät dipit, mutta sitten kun siinä on se E-osuus ja tavallaan se yritysten liiketoiminta taustalla, niin se on tosi vaikea sanoa, että onko se ollut tarpeeksi suuri dippi, onko se ollut liian suuri dippi, ja se on niin kuin tavallaan se kysymys, mitä pitää miettiä. Tämä on juurikin näin, ja sitten on niin kuin markkinoilla on vähän sellaista elementtiä, että ne aina niin kuin tuppautuu liikkusuuntaan tai toiseen aina vähän ylimitoitetusti, ja sitten välttämättä niin kuin se trendin kääntyminen ei olekaan niin yksinkertaista, vaikka siellä alkaisi sellaista jotain fundamenttipohjaa sitten ollakin sen käänteen perusteella, mutta sitten kun se sentimentti on saatu huonoksi, niin usein se sitten niin kuin menee vähän yli se lasku, ihan samalla tavalla kuin se menee myös niin kuin nousussa yli, kun on niin kuin hurmosta niin sanotusti markkinoilla. Kyllä, nyt on niin kuin oikeasti tosi vaikea tilanne. Tullaan vielä tuohon maantieteelliseen hajontaan myöhemmin tässä jaksossa, mutta on oikeasti tosi monta komponenttia pitkästä aikaa, mitkä niin kuin vaikuttaa. Tämä on hyvin historiallisestikin vaikea tilanne. Ja niin kuin koronan jälkeen, kun miettii, että jos arvostukset oli neutraalilla tasolla, niin kuin sanoit, se tavallaan niin kuin, se hype menee sieltä läpi, että sitten mentiin niin kuin oikeasti hypemarkkinaa, jos tällä hetkellä arvostukset on neutraaleja, miksei ne puske läpi myös siihen niin kuin äärimmäiseen karhuarvostukseen sitten lopulta. Sitä ei vielä tiedä, mutta ihan ensimmäinen, mikä vaikuttaa osakkeiden arvostuksiin, on nuo korot. Eli niitä kun diskontataan sinne kassavirtoihin, niin tulokset näyttää paljon heikommilta sitten siellä tulevaisuudessa. Ja mulla tuli tällainen ajatus, kun silloin koronan jälkeen meillä oli korot oikeastaan nollissa ja mietittiin, että arvostukset ansaitseekin olla aika korkealla, kun ei ole korkoja oikeastaan juuri mihinkään. Ja tällä hetkellä meillä on korkeat korot ja nyt niitä diskontataan hirveästi, että tavallaan osakkeet ei ansaitsekaan olla. Nyt on niin kuin päinvastainen tilanne. Niin näetkö tässä nyt toisaalta sit niin kuin käänteistä signaalia silleen, että voisi ollakin esimerkiksi ostopaikka sen takia, että nyt niin kuin jopa liikaa mietitään korkeita korkoja. No voi, toi on yksi, mistä mä oon itse asiassa myös aika paljon jutellut, koska mä en niin kuin oikeastaan niin kuin näe sitä kuitenkaan niin kuin mahdollisena, että ne korot tästä ihan älyttömästi niin kuin enää nousisi, ja sit ehkä se sentimentti on nytten kesän jälkeen kääntynyt siihen suuntaan, että markkinoilla odotetaan näiden keskuspankkien haukkomaisten kommenttien jälkeen ehkä nyt niin kuin selkeästi kovempaakin niin kuin korkojen nousua. Mutta kyllä niin kuin sanotaan, että kyllä tämän hetkisessä ennusteissa alkaa näyttää siltä, että esimerkiksi nuo pitkät korot USA:ssahan ne on yli 10 vuoden huipuissaan, ja Euroopassakin niin kuin esimerkiksi Saksan 10-vuotinen niin kuin lähestyy kakkosta jo, että ei me olla niin kuin aikakausiin nähty sellaista.
Ja jos me niin indikoidaan, että se EKP-asema voisi siellä maksimissaan olla 8,5, niin kyllä me niin kuin aletaan olla aika lähellä niitä tasoja, joita niin kuin pystyy tällä hetkellä ennustamaan, että ne korot voisi nousta. Ja silloinhan se elementti on nimenomaan siinä, että jos tämä saadaan niin kuin keskuspankit saada inflaation nyt kasaan, niin joka tapauksessa tämä aiheuttaa niin rajun äkkijarrutuksen talouteen ensi talven ja ensi kevään aikana, että meillä voi hyvin nopeasti olla se edessä, että se lähteekin taas elvyttävämpään suuntaan ja sieltä lähdetään sitten rallaamaan. Mutta nyt tässä on kuitenkin niin paljon sellaisia muita elementtejä mun mielestä, kun tavallaan niin kuin sijoittajilla ei ole niin kuin aikakausiin ollut oikeastaan niin kuin mitään muita sijoituskohteita kuin osakkeet, ja sitten sen lisäksi niin kuin keskuspankkien valtava niin kuin tällainen kvantitative elvytys on niin kuin tukenut sitä vielä. Nyt meillä on niin kuin elementteinä se, että sijoittajilla alkaakin olla mielenkiintoisia muita sijoituskohteita, että meillä alkaa Euroopassa niin kuin huipputason yrityslainat, hyvät investment gradein yrityslainat, joista ei ole niin kuin juurikaan odotettavissa luottotappioon, niin sä alat saamaan 3,5% yieldiä, sä alat saamaan high yieldereistä 7,5-8%, niin meillä on ensinnäkin osakkeilla on muita vaihtoehtoja, mihin se pääoma virtaa, plus sitten keskuspankit vetää niin kuin kauhealla tahdilla, oliko se Fedin tahti 90 miljardia viikossa, mitä ne vetää pois sieltä, niin siellä on niin paljon sellaisia elementtejä sinne osakemarkkinoille, jotka niin kuin pienentää niin kuin, tai ei pienennä kysyntää, mutta lisää sitä myyntipuolen tarjontaa. Mm. Eli siinä mielessä niin kuin ne on myös sellaisia kysymyksiä. Mä tartun tuohon, sä sanoit, että noin niin kuin yrityslainat Euroopassa lähentelee sitä 4%, jos kun katsoo Jenkkien esimerkiksi yhden vuoden, kahden vuoden, no itse asiassa noin kaikki, yhden vuoden, kahden vuoden ja 10 vuoden valtionlainat on lähellä 4%, niin kumpa itse sijoittaisit nyt tällä hetkellä mieluummin, että Euroopassa kuitenkin tilanne on aika paljon epävarmempi ja sitten saa niin kuin valtion takaamaan valtionlainaa Jenkeistä, joka on se 4%, niin eikö se ole kuitenkin vielä selkeästi tavallaan houkuttelevampi vaihtoehto tällä hetkellä? On se niin kuin houkuttelevampi ja jenkkimarkkina on niin kuin kaiken kaikkiaan, puhutaan sitten osakkeista, korosta tai mistä tahansa, niin kyllä mä näen sen tällä hetkellä hyvin paljon turvallisempana kuin niin kuin euroalueen markkinat. Se on niin kuin fakta, mutta sitten meillä tulee niin kuin tämä valuuttakurssielementti tähän väliin ja sitten toisaalta niin kuin EK tai keskuspankkien tuleva niin kuin politiikka. Jos lähdetään ensi puhua valuutasta, niin dollarihan on siis vahvistunut aivan mielettömästi niin kuin päävaluuttoja vastaan, euroakin vastaan. Me ollaan niin kuin mentiin pariteetin läpi ja nyt sitten niin kuin siinä ei ole enää mitään tukitasoa, mutta taidetaan tänään liikkua jossain 0,96 jo. Sitten jos verrataan sitten taas euroon vahvistunut esimerkiksi puntaan nähden paljon, eli se taala on niin kuin vahvistunut esimerkiksi puntaan nähden niin kuin sit vielä niin kuin merkittävästi enemmän esimerkiksi Ruotsin kruunuun nähden, kun eurosekkikin alkaa olla niin kuin 11 tasoilla. Eli se dollari on vaan niin kuin noussut niin paljon, että mun on niin kuin vaikea nähdä, että se taalan niin kuin tällainen voittokulku jatkuisi ja mieluumminkin näkisin, että jos tämä tilanne tai inflaatiokehitykset ja muuta alkaa niin kuin helpottamaan, niin tuossa tulee jotain palautumista. Ja silloin se on niin kuin korkosijoittajalle, tuo valuutta on kyllä niin kuin aika merkityksellinen, kun puhutaan kuitenkin aika maltillisesta tuotoista, mitä haetaan, jos kuitenkin ollaan siellä niin kuin matala riski yrityslainoissa, niin sitten se valuuttakurssin muutokset voi jää hyvin nopeasti sen tuoton kokonaan pois. Eli tavallaan niin kun valuutta suojattuna, niin ehkä ostaisin mieluummin sit niitä jenkkipapereita, mutta tietenkin se valuuttasuojaus sit äkkiä vie sen niin kun ylituoton, mitä niihin eurooppalaisiin lainoihin näkyy. Toi Fedin ohjauskorko on hirveästi korkeampi vielä kuin EKP, niin sehän yleensä, jos sulla on korkea ohjauskorko, niin viittaa myös siihen, että valuutan
arvo ennemminkin vahvistuu, että just menee näihin korkosijoituksiin rahaa sinne jenkkipuolelle, niin miten sä näet tämän, että miten me saadaan käännettyä sit lopulta se niin kuin euro vahvemmaksi tällaisessa korkotilanteessa? No mä olin itse asiassa, mulla on se toinen elementti tuossa vielä tossa, niin kun, mikä liittyy tähän sun kysymykseen aika hyvin, niin se, että mun mielestä tuntuu edelleen, vaikka EKP lähti niin kun tosi myöhään tähän inflaatiovastaiseen taisteluun verrattuna Fediin, mikä näkyy nyt, että ne keskuspankkien korkoero on aika merkittävä, mutta tällä hetkellä näyttää, että se Fed on silti vieläkin haukkomaisempi tässäkin tilanteessa kuin EKP, eli että me voidaan nähdä jopa niin kun, Jenkeissä niin kuin kovempia vielä enemmän koronnostoja, vaikka se on jo korkeammalla. Ja se on tietenkin sitten taas korkosijoittajalle vähän ongelmallinen, jos sä sijoitat niin kuin korkomarkkinaan, jossa korot on niin kuin selkeästi vielä nousussa, jolloin silloinhan sun niin kuin se korkopaperihinta laskee. Niin luonnollisesti, niin sehän ei ole niin kuin absoluuttisesti kauhean järkevä tehdä. Sitten taas niin kuin Euroopassa mä näen kyllä, että erityisesti nämä pitkät korot on mun mielestä hyvin pitkälle jo alkaa olla siellä tasolla, mihin Euroopassa voidaan päästä. Et ne niin kuin ennakoi aika hyvin jo sen, että se inflaatiohuippu tässä saavutetaan muutaman kuukauden päästä ja näin poispäin. Mutta kyllä, näin juuri, ja tämä on varmaan niin kuin ollut minkä, koska siellä korot on ollut korkeampi, niin se on ollut varmasti se yksi syy, minkä takia se dollari on vahvistunut, ja toinen syy on tietenkin ollut se, että täällä on niin kuin Euroopassa rajalla kauhea sota, ja tällä niin kuin sitten meillä on mahdollisesti järkyttävä energiakriisi Euroopassa käsissä ensi talvena, ja meillä on sellaisia tilanteita, mitä Jenkeissä on, missä Jenkit on sitten taas aika pitkälle omavaraisia, ja pystyy olemaan siellä vähän kauempana, niin näähän niitä syitä on ollut, minkä takia toi dollari on ollut nyt sellainen turvasatama, ja sitä on niin paljon ostettu, ja se on vahvistunut. Mutta sitten jos me niin kun nähdään se, että toi alkaa nyt niin kun, toivottavasti toi Venäjän niin kun hulluus kaatumaan siihen omaan hulluuteen pikkuhiljaa, ja sitten jos me nähdään täällä, että täällä saadaan niin kuin inflaatio pikkuhiljaa Euroopassa kuriin, niin mun veikkaus on se, että ei tämä eurotaala niin kuin pysyvästi niin kuin pariteetin alapuolelle jäänyt. Et kyllä mä uskoisin, jos katsotaan vähänkin pidempää tähtäintä, niin kyllä mä bettaisin ehkä kuitenkin siihen, ettei tämä dollarin tällainen vahvistuminen enää jatku. Joo. Hypätään vähän vielä näistä koroista ja valuutoista niihin osakkeisiin ja itse yhteyden tuloksiin. Vähän aikaisemmin puhuttiin, että jos katsotaan vaikka PE:tä, niin meillä on se E siellä, mikä on vähän epävarma. Niin mitä sä uskot, ollaanko me nytten, jos me nyt oltaisiin B:n kannalta niin kuin fiksulla tasolla, että esimerkiksi vaikka nämä PE-luvut näyttäisi ihan okolta, niin miten se E siellä hold upaa? Eli uskotko sä, että ne ennustetut tulokset, mitä yhtiölle on arveltu lähivuosina, niin ne tavallaan, onko niissä mitään järkeä vai onko ne vaikka liian optimistisia tällä hetkellä? Kyllä mä näkisin, että ne vähän liian optimistisia kyllä on. Kyllä mä uskon, että niitä joudutaan ajamaan alaspäin. Mä luulen, että tässä on ollut vähän sellainen tilanne, tämä on niinku ihan oma niinku pohdiskelu ja mitä on niinku seurannut, niin tässä niinku tämän, kun alkoi tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan ja tuli nämä puheet tästä inflaatiosta ja muusta, ei pelkästään siitä johtunut, siellä on paljon muutakin, mutta se oli vähän ehkä sellainen, että kun sitä tuli sitä inflaatiohöpinää joka tuutista, niin kuluttajat vähän niin kuin otti sen niin kuin sellaisena annettuna ja semmoisena, että en mä nyt jaksa valittaa, jos se kahvipaketin hinta tuplaantui, koska kyllä noilla ukrainalaisilla on vielä vaikeampaa. Ja että nyt on tämä fakta, mikä kanssa pitää elää, mutta sitten tähän niin yhdistettynä sitten tässä tullut sitten loppukevään kesäsyksyn aikana tämä energiakriisi, sähkö maksaa moninkertaisesti, sitten yhtäkkiä niin kuin asuntolainoista pitää vähän maksaa korkoja muuta, niin se vaan se niin kuin kuluttajien kestokyky alkaa niin kuin loppua, ja mun on niin kuin tosi vaikea nähdä, että
että yrityksillä voisi olla sellaista hinnoitteluvoimaa enää tässä tilanteessa, että ne pystyisi niin hyvin viemään tota hintoja läpi, mitä niin kuin alkuvuoden aikana pystyttiin tekemään. Ja mun mielestä näkyy ihan tuolla niin kuin lähimarketin hyllyillä, että just kaikkina kahvien ja lohien ja tällaisten hinnat, mistä on niin kuin paljon puhuttu, että jumakautta, että ei niitä ole ihmisillä varaa enää ostaa, kun niiden hinta on tuplaantunut tai kolminkertaistunut, niin ne on palautunut. Mä ainakin näen sen, että ei siellä ne maksaa nyt taas sen saman, mitä ne maksoi aikaisemmin. Jos me katsotaan niin kuin näitä energiaa ja muuta, niin sielläkin ollaan nähty, mutta se ei niin suoraan liity tähän. Mutta sitä vaan, että mun mielestä alkaa nyt jo näkymään tietyssä peruskulutushyödykkeiden hinnassa sellaista, että ne on joutunut vähän nuo yritykset niin vetämään takaisin, että ei ne mennytkään ihan niin soljuvasti läpi. Ja tästä päästään sitten siihen, että kun kuluttajien ostovoima heikkenee, ekonomistit ei muista, niin kuin, koska viimeksi olisi tapahtunut niin kuin vuositasolla tällaista heikkenemistä. Jos ajatellaan, että Euroopassa on inflaatio 9%, palkat nousee 3%, niin ostovoima tippuu 6%. Se on niin karu se kuluttajien tilanne ensi talvena, että mä en usko, että yrityksillä on sellaista hinnoitteluvoimaa, että ne pystyisi sitten niitä omia kasvavia kuluja niin kuin sillä tavalla viemään lopputuotteisiin. Ja silloin niin kuin tästä päästään siihen lopputulemaan, että en usko, että ne pärjää yhtä hyvin ainakaan ne on selkeästi niin kuin kulutustuotteiden kanssa tekemisissä. Kyllä. Siis mä oon ihan samaa mieltä, ja mun mielestä tästä niin kuin kuluttajien käytännössä taloudellisesta hyvinvoinnista ei ole puhuttu tarpeeksi paljon, että nyt yrityksillä menee hyvin, mutta kyllä se nyt viimeistään puolen vuoden päästä näkyy yrityksen tuloksissa, jos kuluttajat ei vaan voi ostaa niiden tuotteita yhtä paljon, että se on tämmöinen vähän laahaava indikaattori, niin kuin miten se näkyy yrityksillä, mutta sen takia sitä ei ole ehkä vielä niin kuin nostettu sille tarpeeksi korkealle jalustalle, ja just tämä vaikka, että inflaatio on kova, ja mitä sä puhuit vaikka 9% inflaatiosta, mutta miettii vaikka niinku energian hinnan nousu ja vaikka mikä niinku prosentuaalinen osuus energiasta on osa ihmisten menoista, niin voi olla, että se jonkun ihmisen tavallaan tämmöinen NS-painotettu inflaatio on oikeasti vielä paljon enemmän kuin se 9%. Se on just näin, ja sitten se on vähän niin kuin kans sellaista niin kuin tuuripeliä nyt, että mihin kohtaan sun sattui se 2 vuoden sähkösopparipäivitys ja mihin kohtaan sattui niin kuin se 12 kuukauden Euriborin lainojen päivitys, että tapahtuiko se just alkuvuonna, jolloin tilanne on niin kuin helppo ja tämän talven yli päästään hyvin, mutta sitten on paljon ihmisiä, joilla se tapahtui niin kuin viime kesänä ja alkusyksystä, ja niitä tulee enemmän koko aika, niitä päivittyy näille koville hinnoille. Kyllä. Joo. Ja jos me katsotaan noita Fedin ennusteita inflaation jatkumisesta, vajaa 3% ennustetaan inflaatio olevan vielä ensi vuoden puolella, ja sitten sitä seuraa vielä päälle 2% inflaatiota seuraavat vuodet, niin sä sanoit, että kuluttajien ostovoima oikeasti nyt tällä hetkellä rupeaa kärsiä niin paljon, että yrityksetkään ei pysty viemään hintoihin tätä lopullisesti, niin uskot sä nyt itse sitten, että inflaatio laskee näitä odotuksia nopeammin vielä sille niin kuin lähemmäksi nollaa? No tällainen odotushan oli aika monella ekonomistillakin vielä kesällä ja ihan loppukesälläkin, että se inflaatio niin kuin kuolee niin kuin oman häkänsä. Nyt sitä on koko aika vedetty eteenpäin, ja keskimääräiset konsensusodotuksethan on tällä hetkellä sellaisia, että inflaatio saavuttaa Euroopassa huippunsa noin joulukuussa. Ne on mennyt koko ajan eteenpäin pitki syksyä. Eli kesällä uskottiin vielä, että inflaatio saavuttaa huippunsa jo niin kuin elokuussa, syyskuussa, ja sitten se on mennyt siitä eteenpäin. Ja tässä on ongelma se, että tämä inflaatio on päässyt niin kuin
vähän niin kuin leimahtamaan. Mä itse jossain, mä käytin opiskeluaikana tällaista termiä, että kun sanotaan, että tuli on hyvä isäntä, mutta hyvä renki, mutta huono isäntä, ja muista inflaatio toimii samalla tavalla, että semmoinen pieni inflaatio on hyvä, että inflaatio on hyvä renki, mutta huono isäntä. Nyt näyttää siltä, että se on vähän saanut sitä isännän roolia, eli siellä pohjainflaatiossa on nyt sellaisia elementtejä, että se on vähän niin kuin lähtenyt käsistä, ja nyt on palkankorotuskierrokset ja muut päällä. Eli tämä on niinku omaakin käsitystä vähän niinku muuttanut siitä, että se ei ihan kuole niinku tavallaan itseensä, kun me aletaan ensi vuonna saamaan niinku edellisvuoden verrokkilukuja näistä korkeista öljyhinnoista ja korkeista kahvipaketin hinnoista ja muista. Mutta edelleen mulla on kyllä sellainen usko liittyen edelliseen keskusteluun, että se yrityksellä ei ole niin hyvää hinnoitteluvoimaa tällä hetkellä enää sinne kuluttajiin, plus sitten se, että meillä on hyvin moni esimerkiksi raaka-aine ja investointihyödyke, niin niiden hinnat on tällä hetkellä jo huomattavasti alhaisempia tällä hetkellä jo, mitä ne oli silloin, kun tämä Venäjän sota alkoi. Eli jos me katsotaan raakaöljyhintaa tai katsotaan terassilaudan hintaa tai mitä tahansa, niin ne on kaikki halvempia, mitä silloin. Joten mulla on edelleen niin kuin henkilökohtaisesti sellainen usko, että me saadaan tämä inflaatio haltuun ensi vuoden aikana. Mitä sä uskot sitten, että tuo Jenkkien tulikuuma työntekijämarkkina, melkein niin kuin täystyöllisyys, siis työttömyysaste 3,7%, joka on historiallisesti ihan äärimmäisen matala, niin miten sä uskot, että pystyykö tällainen kuitenkin vaikuttaa sit edelleen kiihdyttäen inflaatiota, että sit palkat kuitenkin tuppaa nousemaan, kun on tiukka tilanne yrityksillä palkata ihmisiä? Mä luulen, että se on se suurin ongelma tässä, koska Jenkeissähän on se tilanne, että tällä hetkellä taitaa olla 2 työpaikkaa auki jokaista niin kuin työtöntä työnhakijaa kohden. Okay. Ja onhan se niin kuin karu tilanne. Ja Euroopan, käytännössä Suomessakin, puhutaan aika pitkälle täystyöllisyydestä tällä hetkellä. Mutta toihan tilanne muuttuu aika nopeasti myös sitten niin kuin työllisyyden osalta, että ne avoimien työpaikkojen määrä, kun niiden yrityksen tuloskasvu heikkenee ja näin poispäin, niin sehän niin kuin reagoi hyvin nopeasti siihen. Mutta en mä ihan ei toi ole niin kuin poissuljettu asia. Toi on niin kuin nimenomaan työllisyyskehityspalkat on se suurin riski nyt tälle inflaatiokierteelle. Ei oikeastaan mun mielestä mikään muu. Ja siinä niin kuin toivoisi sellaista niin kuin selkeää malttia nytten, että tavallaan niin kuin se jää tietenkin työntekijöiden tappioksi sitten tämä vuosi, mutta jos sillä päästään niin kuin eroon siitä, että tästä inflaatiosta ei tule niin kuin monivuotinen riesa, niin mä luulen, että se on niin kuin työntekijöidenkin kannalta sitten loppupeleissä parempi ratkaisu. Kyllä. Vaikka näitä nousseita kuluja ei nyt tämän yhden vuoden aikana sit ihan täysmääräisesti saadakaan palkan myötä takaisin. Kyllä. Yksi mikä on tullut itse asiassa puheeksi monessa jaksossa ja mikä mun mielestä tosi mielenkiintoista seuraa, on tämmöinen niin kuin kuluttajien koettu varallisuus, ja sehän liittyy tosi paljon tähän palkkainflaatioon ja inflaatioon ja vähän niin kuin reaalipalkkojen kehitykseen. Ja mä löysin pari tosi mielenkiintoista poimintaa tämmöisestä sorter.fiin blogista, missä puhuttiin siitä, että esimerkiksi nyt kesäkuussa niin tämmöinen kuluttajien talousluottamus oli heikoin ikinä mittaushistoriassa. Tämä taisi olla joku tilastokeskuksen tekemä tutkimus, ja Sorter teki myös oman tutkimuksen, joka osoitti, että viime vuonna hyväksyttyjen kuluttajan lainahakemukset kasvoi 18% edellisvuodesta, eli vähän niin kuin ihmisillä on nyt paljon velkaa, ja velka vaan kallistuu, ja palkat ei nouse, ja luotto ei löydy omaan talouteen. Jotenkin tämä kyllä tuntuu aika silleen, niin kuin tämänkin pohjalta tosi pessimistiseltä tilanteelta, että miten ihmiset velkaantuu, velka kallistuu, asiat kallistuu, että jotenkin tämä on vaan tämmöinen clusterfuck, joka niin kuin kohta törmää seinään ja sitten ei niin kuin hyvä heilu. Tai tämmöinen fiilis mulla on, ja siinä on varmaan paljon myös intuition mukana, että niin kuin
mitä joku Martin Paasi on sanonut vielä, että tiputaan tästä 47%, niin no se on jo aika pessimistinen, mutta en mä ehkä niin kuin vielä uutta osakkeiden nousua niin kuin ihan vielä niin kuin lähitulevaisuudessa odota. Mun mielestä niin kuin tollaisia intuitioihin kannattaa niin kuin luottaa, ja mun mielestä ehkä niin kuin, mä toivoisin, että esimerkiksi ekonomistitkin välillä niin kuin nostaisi katseensa pois sieltä niin kuin derivaattojen maailmasta ja ruuduista, ja katsoisi ihan myös niin kuin realista maailmaa ja miltä se fiilis tuntuu. Ja mulla on ihan samanlainen olo kyllä kuin sulla, ja sen takia se on niin kuin suurin syy, mikä takia kanssa pelkään, että tässä ei ehkä ihan niin kuin markkinoilla niin kuin pahinta ole vielä nähty, mutta niin kuin tilanteet muuttuu hyvin nopeasti ja se luottamuskin sieltä sitten palautuu, mutta kyllä se näin on, että nyt on niin kuin ihan absoluuttisesti se tilanne, että ei ihmisillä oikeasti ole varaa esimerkiksi niin kuin miettiä kestokulutushyödykkeiden niin kuin päivittämistä ja ostamista, jos ajatellaan niin kuin laajassa kuvassa sitä. Ja sitten siihen päälle tulee vielä se henkinen tila, eli vaikka sit olisikin, niin ei haluta, vaan silloin se säästämisaste kasvaa, jolloin niinku se kertaantuu sitten se tavallaan merkitys siellä, mitä siellä kaupan kassalla kilisee. Ja tää, mun mielestä tämä on myös se, tämähän on pitänyt, niinku, jos puhutaan kaikki niinku viimeiset isot kriisit, mitä Suomessa on ollut, finanssikriisi, koronakriisi, niin joka ikisessä se kuluttajan luottamus on pitänyt niin kuin Suomen talouden niin kuin jollain tavalla hengissä. Eli sieltä on tullut sitä tukea sitten, kun muualla on sakannut, niin kuluttajat on jaksanut kuluttaa, ja ne on pitänyt niin kuin sen tämän yhteiskunnan niin kuin voimissaan. Ja mä en muista esimerkiksi, että olisiko esimerkiksi joku joulumyynti, mistä aina tilastoidaan, että kuinka paljon se on, niin tippui koska kertaakaan niin kuin näinä niin kuin ongelmavuosina, mitä niin kuin finanssi- ja talousmarkkinoilla nähtiin. Ja nyt mun mielestä meillä on niin kuin eka kertaa sellainen tilanne, että mun on niin kuin vaikea nähdä, että me saadaan esimerkiksi, kun aletaan kuulla niitä uutisia, että paljonko joulumyynti oli vuonna 2022, niin melkein voisi voida vetoa, että ei ole plusmerkki edessä viime vuoteen verrattuna. Kyllä, se varmasti on näin. Meillä on nyt siis oikeasti tosi mielenkiintoinen tilanne siltäkin kantilta, että inflaatio on ihan poikkeuksellisen kova ja meillä on Euroopassa energiakriisi. Että nyt me voidaan selkeästi varmasti jakaa niin kuin lyhyellä aikavälillä ja pitkällä aikavälillä odotukset. Toki lyhyellä aikavälilläkin on jo varmasti hinnoiteltu paljon pahaa. Mun oma näkemys ainakin on se, että niin jos katsoo pitkälle tulevaisuuteen, niin varmasti niin tässä kuluttajaluottamukseen liittyvät asiat rupeaa pikkuhiljaa korjaantumaan. Sen takia mä oon ite uskaltanut ostella lisää osakkeita salkkuun, niin miten sä Kari näet ton tilanteen tällä hetkellä, että pitkä vs. niin lyhyt sijoitushorisontti? No pitkä horisontti on aina niin kuin osakesäästäjän puolella, että sanotaan, että 99,9% todennäköisyydellä mä voin tässä väittää kirkkain silmin nyt, että meidän seuraava osakemarkkinoiden huippu on korkeammalla, missä edellinen huippu oli, joten siitä vaan ostamaan. Mutta se on tietenkin aina kysymys, että koska se seuraava huippu on, mutta saadaanhan me nyt jo ostettu aika hyvällä alennusmyynnillä verrattuna, mitä vuosi sitten ostettiin, samoja osakkeita. Se, että tavallaan jos on niin kuin aloitteleva sijoittaja ja sillä on niin kuin joku potti käytössä, ja, niin en mä voi kyllä suositella nytten sitä, että sen potin tänään heittää niin kuin kokonaisuudessaan markkinoille. Et mä oon monelle jo sanonut, että mä tekisin semmoisen kalenteriin ensijoitus uutisiin sidotun sijoitussuunnitelman, että mä vaikka perkkaisen kalenterit joka kuun 15 päivä, mulla 100 tonnia, joka kuun 15 päivä mä sijoitan 10 tonnia markkinoille seuraavan 10 kuukauden aikana. Ja silloin mä uskon, että se osuu niin kuin, koska osakemarkkinat on jo valmiiksi tulleet ihan mukavasti alaspäin, niin se ihan varmasti osuu jollain tavalla niin kuin keskimäärin siitä 100 tonnin sijoituspotista tulee ihan hyvä niin sanottu kirjanpitoarvo tulevien vuosien sijoituksille. No se on niin hirveän vaikea sitä pohjaa sieltä sitten kuitenkaan
kuitenkaan kalastaa, ja kun näillä on markkinoilla, on, niin kuin juteltiin aikaisemmin, niin on tapana sitten niin kuin spillover niin kuin kumpaankin suuntaan, että sitten kun se sentimentti on tarpeeksi huono, niin ei siellä sitten vaan ole niin kuin, tavallaan sellaista pohjaa sillä markkinoilla, kun sitten sitä vaan lyödään. Mutta jossain vaiheessa se kääntää, mutta sitä pohjan kalastamista, niin sitä on niin kuin hyvin vaikea edes niin kuin parhaimpia ammattilaisten tehdä. On siis todella vaikeaa, ja tämähän olisi se unelmatilanne, että olisi tavallaan jatkuvaa kassavirtaa, mitä voisi tunkea markkinoille, kun me voidaan tässä spekuloida, ja Karisman spekulointi on varmaan paljon arvokkaampaa kuin Teemun ja mun, mutta edelleen se on vain spekulointia, että ollaanko me nyt siinä pohjassa, mennäänkö me tästä vielä, niin kuin Martin Paasi sanoi, niin 47% alaspäin vai mitä tapahtuu, mutta anyways, niin nyt ollaan jo joillakin mittareilla halvassa. Ja jos sulla on nytten kassavirtaa tästä hamaan tappiin, mitä sä voit tunkea vaikka kuukausitasolla markkinoille, niin se olisi mun mielestä se optimaalinen tilanne. Ja ehkä Teemulla mulla tälleen sijoittajana, niin se kassavirta on semmoinen vähän puutteellinen resurssi aina silloin tällä, mutta se on mun mielestä se paras sijoitustrategia, että jos saisi vaan rahaa joka kuukausi, mitä laittaa markkinoille. On, kyllä se näin juuri on, että kyllä se niin kuin pitkällä tähtäimellä ei niitä rahoja kannata, niin kuin, mikä on meillä osakesäästäjilläkin niin kuin iso teema, että kun Suomessa yli 100 miljardia makaa pankkitileillä, niin pitkällä tähtäimellä se on niin kuin päätöntä touhua, että se rahan arvo parkisinkin niin kuin se lähes kokonaan poistuu pitkällä tähtäimellä siellä makuuttamalla. Eli niitä on vähän niin kuin pakko sijoittaa ja pakko ottaa sitä riskiä. Mutta mun mielestä aika moni, kun mäkin olen tehnyt sillasta niin kuin itse sijoitusmaailmassa, että mä voin olla vähän niin kuin tämmöinen on-off-sijoittaja, että jos mä en usko markkinaan, niin mä voin olla kokonaan sieltä pois. Ja mun oma sijoitussalkku nyt ei ole niin merkittävä, mutta mä juttelin yhden vanhan tutun kanssa, käytiin tuossa lounalla muutama viikko sitten, ja hänellä on itse asiassa kertynyt semmoinen vähän isompi varallisuus, ja hän on samanlainen sijoittaja kuin minä, ja hänellä on niin kuin itse asiassa merkittävä varallisuus kokonaan käteisenä tällä hetkellä, koska hän on ihan samalla tavalla. Ja sitten hänen niin kuin muutamat tutut ovat sanoneet hänelle, että kun sä oot niin kuin sijoitusala ammattilainen, niin miten sä voit pitää tuolla tilillä noita rahoja? Et eikö sä ole huomannut, että meillä on niin kuin lähes 10% inflaatio, että sullahan hävii siitä rahasta 10% joka vuosi pois. Niin hän sanoi hito hyvin siihen, että joo, asia olisi näin, jos mä olisin tällä mun miljoonan varallisuudella menossa ostamaan K-kaupasta kirjolohta 1 000 000 eurolla, niin mä saisin sitä kirjolohta huomattavasti vähemmän tämän inflaation myötä niin kuin vuoden päästä, mitä mä saan nyt, mutta koska en mä ostamassa näillä rahoilla kirjolohta, vaan mä ostamassa näillä osakkeita sitten kun oikeassa hetkessä, ja siellähän päinvastoin on deflatorinen kehitys. Mähän niin kuin saan koko aika niin kuin halvemmalla ja halvemmalla tulevaisuudessa. Tämä on nimenomaan se inflaatio ja deflaation ongelma. Silloin kun meillä on tämmöinen deflatorinen ympäristö, missä Eurooppa on ollut pitkään aikaa, niin ollut nimenomaan, sehän heikentää kulutuskysyntää ja investointeja, koska näin kärjistää. Voidaan ajatella, että mä saan huomenna tämän halvemmalla kuin tänään, niin miksi mä ostan tämän? Toi oli itse asiassa tosi hyvä pointti. Mä tartun nopeasti tuohon, että mitä sä uskot, että tällä hetkellä sentimentti? Sehän niin kuin, että ihmiset varmasti lykkää osakeostoja ja osakkeet on lyöty laitaa ja Fear and Greed-indeksi on enemmän kyllä siellä Fearin puolella, niin uskot sä, että tämä nyt vaikuttaa ehkä tästä eteenpäin sitten positiivisesti, että saataisikin se niin kuin härkäralli jopa sieltä ihan vaan tämän sentimentin takia? No kyllähän niin kuin tällaisessa niin kuin laskumarkkinassakin tämmöisiä niin kuin tavallaan laskumarkkinasisäisiä härkäkausia olemassa, että nähtiinhän me sillainen myös tässä niin kuin juhannuksen jälkeen, että meillähän osakemarkkinat kehittyi ihan älyttömän vahvasti tuossa kesän aikana siinä juhannuksen jälkeen, ja mä olin kyllä henkilökohtaisesti koko ajan varma siitä, että se on nimenomaan tämmöinen laskumarkkinan sisällä oleva niin kuin härkämarkkina, mutta kyllä mä niin kuin sanoisin, että kyllähän se niin kuin lähestyy koko aika se greed-puoli sieltä, kun se alkaa ne niin kuin arvostustasot olla niin kuin
selkeästi houkuttelevia ja kyllä se ahneus sieltä sitten aina tulee. Että, kyllä. Tero Kuittinen sanoi meille joskus jaksossa, että shorttaaminen niin kuin laskusuhdanteesta laskevassa markkinassa on niin kuin vaarallisin asia, mitä voi tehdä, ja suuremmat nousut nähdään nimenomaan tämmöisissä tilanteissa, niin kuin nähdään myös suuremmat laskutkin. Ja tavallaan se oli tosi hyvä, koska se tuli ennen kuin me mentiin tämmöiseen markkinaan, ja mä oon koko ajan pitänyt se mun mielessä, että jos tulee tämmöisiä kovia nousuja, niin että no enemmän kuin jotain kuolleenkin, se on pomppuja tai jotain, että mä niin lähden sille liikaa intoille niistä. Niin, Terohan ennusti kyllä todella nappiin muuten itse asiassa tämän niin kuin pienen niin kuin kriisin tässä, että hän oli kyllä tosi karhumainen siinä meidän jaksossa. Olisiko se ollut marraskuu, joulukuu, jotain tällaista, milloin jakso tuli. Että se kannattaa kyllä käydä kuuntelemaan muuten. Ei muista mikään väliin. Laitetaan linkki tuohon kuvaukseen, niin ei kaikkeen tarvitse etsiä sit sitä jaksoa sieltä, niin ottakaa haltuun. Kyllä. Joo, se on aikanaan seurasi hänen kommentteja noista teknoyhtiöistä tuolta Amerikan päästä vai 20 vuotta sitten, niin hänellä oli aivan niin kuin omanlainen ja fiksu tapa tuoda sieltä esiin niin kuin mielenkiintoisia viestejä, mutta varmasti puhuu järkeä. Yes. Hei, hypätään ihmeessä sitten sijoittamiseen nykyisessä markkinassa, että mitä nyt tulisi sitten tehdä. Tämä on tätä vastuutonta spekulaatioa, niin kuin me yleensä Kevinin kanssa sanotaan, että kannattaa ottaa aina niin kuin hyppysellisen suolaa kanssa, mutta viihteenä ennen kaikkea. Kyllähän tämä hauskaa aina on. Hei, meillä on siis hyvin vaikea ajanjakso nyt käsillä. Jos katsotaan ihan tuota PE-lukua, mistä me ollaan jo jonkin verran puhuttu, S&P 500 noin 20 tienoilla toi niin kuin taaksepäin kattava PE-luku, joka on aika neutraali. Miten arvostus nyt, jos lähdetään purkaan, mitä sijoittajan tulisi tästä niin kuin ajatella nyt, että PE on neutraalilla tasolla? Tulisiko olla huolissaan tuloksista edelleen? No kyllä mä luulen. Mulla on niin kuin, mun mielestä joku Outokumpu on niin kuin äärimmäisen hyvä esimerkki Suomen osakemarkkinoilta, että jos on niin kuin esimerkiksi vasta-alkaja sijoittaja ja sitten on käynyt sijoittajan peruskurssi, jossa kerrotaan, että tätä P-luku on nyt se niin kuin käytetyin ja sitten menee katsoa listaa ja sitten katsoo, että hetkinen, että tämä Outokummu P-luku alle 2 ensi vuonna. Mikäs juttu tähän on? Kaikki rahoitusta. Ja eihän siinä ole niin kuin tietenkään mitään muuta kuin se, että niin kuin sijoittajat tietää, että tämmöisen niin kuin teräsmarkkinasykli oli ja meni, ja se tekee nyt sen yli miljardin tulosta, mutta se ei niin kuin ehkä sitten enää tulevina vuosina sitä tee, ja se näkyy niin kuin tässä, mutta olisi se niin kuin kiva, jos se E-elementti ei siellä muuttuisi, niin ostaa tuommoisia niin kuin 2B-luvulla, että se maksaisi 2 vuodessa sitten sijoituksen takaisin, ja sen jälkeen olisi niin kuin ilmanen osake niin sanotusti hallussa. Mutta jos PE on 1, niin sitten vaan maksaisi osinkoina 100% tuloksesta, ja koittaisi pyristellä siitä eteenpäin jotenkin. Kyllä. Mutta jos oikeasti nyt katsoisi listoja eikä niinku yhtään tunnistaisi ja tietäisi esimerkiksi mikä on Outokumpu, toimialalla se on, tai vaikka tietäisi, että toimialalla, mutta ei pysty niinku näkemään sitä, että miten, millainen tämmöinen teräsmarkkinasykli on ja missä tämä maailma menee, niin hyvin nopeastihan siinä voisi katsoa, että hetkinen, tämä on 2 sitä P-luku, eli kun mä ostan tätä, niin mä oon 2 vuodessa saanut sijoitetun pääoman takaisin ja sitten mulla on ne osakkeet vielä kädessä. Niin tällaistähän tämä on, eli silloin sen sijoittajan pitää, että ei tuijoteta niitä P-lukuja pelkästään, niin pitää niin kuin miettiä sen E-elementtiä, että mihin se on niin kuin tulevaisuudessa muuttumassa ja onko ne ennusteet, joilla se niin kuin eteenpäin katsoa PE on laskettu, niin onko ne valideja, onko isoja riskejä, että se ei toteudukaan sellaisena. Eli nämä on niin kuin tärkeitä asioita ja silloin ehkä pitää katsoa myös niin kuin muita. Mun mielestä hyvä sellainen niin kuin tällaisessa inflatorisessa ympäristössä ja tällaisessa kriisiympäristössä, niin mun mielestä olisi syytä niin kuin alkaa peilaamaan yritysten kassavirtoja ehkä tarkemmin kuin tulosta, mikä näkyy tässä P-luvussa. Että siellä on se kassavirta ehkä paljastaa myös niin kuin nopeammin sellaisia elementtejä, mitä ei pelkkä sitten tulos
tulos niin kuin laskelma tai tuloksen tekeminen paljastaa. Et esimerkiksi se, että jos joku tämmöinen kulutustuotteita tekevä yhtiö, niin sehän voi olla, että sillä on se tuotanto pyörii, ja sillä, mutta sillä jääkin niitä tuotteita vähän enemmän varastoon, mitä on niin kuin aikaisemmin jäänyt. Se ei välttämättä näy siinä yhtiön niin kuin tulosrivillä hirveän nopeasti, mutta jos sä seuraat kassavirtoja, niin sä näet hyvin nopeasti sen, mitä siellä on tapahtunut. Joo, kyllä. Ja, tässä tuli itse asiassa, että olisi ollut seuraava, mitä oltaisiin lähty pohtimaan, eli miten tämmöisessä tilanteessa, vaikka jos lähtee miettimään indeksien niin kuin kurssitasoa yleisesti tai tiettyjä osakkeita, niin mikä olisi se oikea tulokulma lähteä analysoimaan, että varmaan niin kuin historiallisiin kurssitasoihin pelaaminen, niin siinä ei ole mitään muuta kuin viihdearvoa, mutta jos miettii vaikka tätä kassavirtaa tai tuloskertoimia, niin niissä on omat hyvät ja huonot puolensa, mutta sitten on paljon tämmöisiä, vaikka otetaan joku 10 vuoden keskimääräinen tulos ja verrataan nykyistä kurssia siihen, ja hirveästi erilaisia metodeita, niin tuleeko sinulle mieleen sitten kassavirran lisäksi jotain parhaimpia tapoja lähteä nyt niin kuin miettimään nykyistä hintatasoa? Muista kassavirta on kyllä tässä kohtaa hyvin tärkeä, ja sitäkin voi niin kuin peilata sillä tavalla, että ottaa vähän pidemmän perspektiivi siihen, että miten se kassavirta yleisesti yhtiöllä on mennyt, ja peilaa vähän sitä, että miten millaisissa tilanteissa, kun meillä on nyt kuitenkin referenssinä tässä niin kuin lähihistoriassa niin kuin merkittäviä tilanteita. Meillä oli finanssikriisi, meillä oli eurokriisi, meillä oli koronakriisi. Sä voit vähän niin kuin peilata siellä, että miten ne kassavirrat on niin kuin missäkin tilanteessa elänyt. Mm. Sitten on tietenkin tuloksen lisäksi se toinen on se tasepuoli, että se on niin kuin sellainen, mitä mä lähtisin kyllä, jos tämä niin kuin tämä markkina kriisiytyy enemmän, niin meillähän alkaa olla sitten jossain vaiheessa tulla yhtiötä vastaan, joissa niin kuin tavallaan niin kuin net asset value on niin kuin enemmän kuin markkina-arvo, eli tällaisia niin kuin assettipohjaisia pörssiyhtiöitä tai kiinteistösijoitusyhtiöitä, siellä on, jos ajatellaan, että Kojamo on tullut rajusti alas, ja sitten nämä niin kuin Citiconit ja muut, että niissä on ollut vähän semmoinen tendenssi, että joskus ollaan sitä mieltä, kun markkina on niin kuin tämmöinen bear-markkina ja sentimentti huono, niin ollaan sitä mieltä, että tällaisten yhtiöiden pitää treidata niin kuin selkeästi alle substanssiin. Sitten kun ollaan niin bull-markkinassa, niin sitten se on ihan ok, että ne maksaa ylisubstanssin. Niin kyllä lähtökohtaisesti pitää katsoa, että jos niin kuin yhtiön niin kuin omaisuuserien arvo velkojen jälkeen on selkeästi enemmän, mitä sen markkina-arvo on, niin kyllähän siihen kannattaa niin kuin kiinnostusta alkaa niin kuin kasvattamaan ja tutkimaan, että mistä se johtuu. Kyllä. Johtuuko se pelkästään siitä, että markkinasentimentti on huono, vai onko siellä niin kuin yhtiössä tai sellaisia elementtejä, että se niin kuin tuhoaa tulevaisuudessa sitä omaisuuttaan, että se on niin kuin perusteltua, että se markkina-arvo on alempi. Mutta ne on niinku sellaisia niinku mitä niinku kokonaisuudessaan kannattaa, mutta kyllä mä tämän kassavirran nostaisin. Se on, kassavirta on kuitenkin sellaista niinku faktaa, mitä siellä yhdessä tapahtuu. Se tulos ei välttämättä kerro ikinä niinku lähellekään niinku totuutta. Nyt kun puhutaan, että on niin kuin vahvoja syklejä, niin sittenhän toi price to bookikin on sellainen, että sitten tavallaan pystytään pikkusen vakioimaan sitä tilannetta, että oma pääoma ei kuitenkaan muutu samalla tavalla kuin tulos sitten. Mutta nythän tässä ainakin mun mielestä astuu kivasti voimaan, niin kuin pitkästä aikaa pystytään katsoa. Et jos miettii tuota koronan jälkeistä aikaa ja miettii jotain Grahamin PE:tä, niin kuin 7 vuoden keskiarvolla, niin eihän jengi käyttänyt tällaisia mittareita, kun ei olisi muuten päässyt ostamaan yhtäkään osaketta. Mutta silleen mukavaa, että pääsee vihdoin nojautumaan niihin niin kuin pitkäaikavälin tuloskeskiarvoihin, ostaa niin kuin yhtiöitä sillä niin kuin perusteella, että viimeiset 7 vuotta niin kuin keskiarvotuloksellakin tämä on ihan ok sijoitus. Mun mielestä toi on niin kuin ihan siisti tilanne silleen tässä markkinassa. Joo, ja toi on mun mielestä tosi kiva kuulla, että teilläkin on niinku tollainen ajatus, vaikka se olette niinku nuoria tyyppejä, selkeästi olette niinku, tiedätte asianne ja olette niinku markkinassa sisällä, mutta kyllä mäkin olen tuolla niinku osakesäästeissä tässä nyt niinku viime vuosien varrella, niin
on tullut aika paljon uusia niin kuin nuoria jäseniä, koska nuoret on alkanut sijoittaa tässä edellisessä boomissa aika vahvasti, niin kyllä. On kuitenkin paljon sijoittajia, jotka eivät ole kokeneet sitä, että rahalla olisi esimerkiksi joku hinta, eli korot olisi positiivisia. Muita tällaisia niin kuin vastaavia elementtejä, se, että on niin kuin jäänyt sellainen kuva koko heidän siltä ajalta, kun he ovat aktiivisesti tehneet sijoitustoimintaa, että aina on niin kuin keskuspankit on pitämässä kädestä kiinni, eli siellä ei ole niin kuin mitään sellaista elementtiä, että niillä olisi jotain muuta vastuuta kuin pitää osakemarkkinat pystyssä, vaikka kuitenkin se inflaatio on se tärkein, ja sitten inflaatio. Eihän me olla niin kuin inflaatiotakaan niin kuin nähty Euroopassa niin kuin ihan muutamia kuukausia lukuun ottamatta, niin se on mennyt toistakymmentä vuotta. Että meillä on... Teemu ja minä tuskin tiedetään, mitä inflaatio on. Niin, se on juuri näin, ja sitten niin kuin täytyy sanoa, että kyllä se tällä niin kuin itsekin, kun mä en ole tietenkään ollut niin kuin velallinen silloin, kun korot oli siellä 90-luvun lopun, tai 90-luvun alun Suomen lamassa, niin puhuttiin lähes 20% koroista, niin en ole onneksi ollut silloin velallinen, mutta mä olen ollut kuitenkin silloin velallinen, kun Euribor pyöri siellä 5-6% tasolla. Mutta kyllä mun täytyy itsekin myöntää, että kyllä tässä niin kun, ja sijoitusalan tietyllä tavalla ammattilaisena, niin kyllä ne niin kun unohtuu vähän vanhemmiltakin tieteentekijöiltä sitten ne niin kuin faktat ja elementit, kun 10 vuotta mennään sillä tavalla, että rahalla ei ole hintaa, niin sen alkaa ottamaan aika sellaisena itsestäänselvyytenä. Ja mä en yhtään ihmettele, että nuoremmat ihmiset, jotka eivät ole edes tavallaan olleet markkinoilla silloin, kun rahalla on ollut joku hinta, niin se voi tulla aika isona yllätyksenä. Joo, kyllä. Niin, silloin oli vaan sanomassa, että hyvä, että ajattelette noin, koska mä oon pyrkinyt sitä tuomaan myös esille, että ei, vaikka meillä on niin kuin Teslat ja Googlet ja tekoälyt ja muut, niin ei ne talouden niin kuin realiteetit ja laaja-alaisuudet, niin ne ei ole muuttunut yhtään mihinkään, että meillä edelleen on niin kuin se, että on korot, rahalla on joku hinta, meillä voi olla inflaatio tai näin poispäin, ja nyt, tää on, niin kuin, nyt ollaan niin kuin ihan hetkessä, muutamassa kuukaudessa niin kuin nämä kaikki talouden tällaiset peruselementit, mitä aina ollut olemassa, pois lukien viimeisen 10 vuoden aikana, niin ne on nyt yhtäkkiä meillä kaikilla käsissä tässä, ja nyt meidän pitää taas opetella vähän niin kuin elää niiden kanssa ja palautella vähän Grahamin P-lukuja ja muita mieleen, eikä vaan niin kuin ostaa 5000 P-luvulla jotain jenkkikasvuyhtiötä. Kyllä, vaikka se ihan hauskaa olikin silloin. Kyllä, niin. Mut joo, niin nyt on tullut hyviä argumentteja molempiin suuntiin, ja totta kai pitkällä juoksulla osakkeet lähtökohtaisesti on aika hyvä betti, niin kannattaako sun mielestä nyt Kari meidän kuuntelijoiden pukea ne ostohousut jalkaan vai ei? Ja tämä on nyt edelleenkin tätä vastuutonta spekulointia, että älkää ottako minä niin kuin virallisena neuvona. Niin, tämä on helppo heittää tällainen tylsä vastaus, että pitkäaikaissäästäminen kannattaa aina ja tänään on parempi päivä ostaa osakkeita kuin huomenna. Mutta jos mä nyt... Mutta en mä kyllä itse osta tänään vielä osakkeita. Mulla on aika vahva spekulaatio ja tunne siitä, että osakemarkkina ei ehkä paasi 42 vai 47%. 47%. Mutta kyllä mun mielestä niin kuin mahdollista on, että toi Helsingin yleisindeksi tuli perjantaina taas 10 000 läpi alaspäin, niin en mä sitä pidä mitenkään mahdottomana, että se voisi 7-8 000 olla. Mm. Että, kyllä tässä on niin paljon sellaisia niin kuin todella niin kuin pahoja elementtejä nimenomaan osakesijoittajan kannalta, ja ei oikeastaan niin kuin yhtään mitään hyvää. Muuta kuin tietenkin se, mitä me alussa juteltiin, että onhan ne osakkeet jo tullut alaspäin, ja niin kuin tämänhetkisten niin kuin ennusteiden perusteella niin kuin osakemarkkinat on jo niin kuin historiallisten keskiarvojen alapuolelle. Mutta täytyy muistaa se, että kun me lasketaan pitkän ajan osakemarkkinoiden niin kuin keskiarvo, missä niin kuin arvostustasot menee, niin se keskiarvohan muodostuu nimenomaan siitä, että välillä ollaan niin kuin hitosti liian ylhäällä ja välillä hitosti liian alhaalla, niin eihän se niin kuin
absoluuttisesti kerro mitään siitä, että jos me ollaan sen luvun alapuolella tällä hetkellä, että me saman tien pitäisi nousta sen keskiarvolle takaisin. Totta kai meidän pitää, on sentimentti huono ja tulokset heikkenee, niin pitääkin tällaisessa tilanteessa olla siellä alapuolella. Että ei se ole mikään semmoinen automaatio, että katsotaan sitä, että nyt tämä palautuu tuohon keskiarvon tasolle. Joo, loistava pointti. Mä uskon, että silloin niin kuin ne kovin bullerot, silloin kun oltiin siellä aika paljon yläpuolella, niin silloinhan nehän ei hirveästi puhunut siitä, että nyt ollaan täällä yläpuolella, että pitäisi palautua. Mutta kyllä mä olisin hyvin varovainen, mutta jos on esimerkiksi tämmöinen kuukausittainen säästämisohjelma päällä, niin en mä sitä lähtisi, niin kuin sitä sijoitussuunnitelmaa lähtisi niin kuin lopettamaan tässä vaiheessa, koska sitten sinne kuukausi osuu myös niin kuin ihan hito hyviä niin kuin sijoituskohtia esimerkiksi seuraavan vuoden aikana todennäköisesti aika paljon. Mm. Ja niitä, kuten on sanottu, niin niitä on niin vaikea niitä absoluuttisia pohjia löytää, jolloin niin kuin tällaisella niin kuin mallilla ihan varmaan niin kuin se keskimääräinen salkuhankintahinta tulee ihan mielekkääksi niin kuin jopa keskipitkällä aikavälillä. Mutta se just, että jos on nyt ollut niin kuin tavallaan niin kuin on niin kuin käteisellä tällä hetkellä ja vähän alkaa syyhyttämään, että joko hyppäisi mukaan, että tässä on aika hyvin tullut moni osake niin kuin 50% alas, niin että ei se voi enää tulla 50%, tai moni laskee, että se ei voi tulla enää kuin 50% alas. Mutta ne on tossakin, me ollaan osakesäästeessä tehty semmoinen mielenkiintoinen chartti, kun osake on tullut 50% alas ja sitten moni ajattelee, että no nyt aletaan olla pohjilla ja sitten siellä on aika monta 50% pudotusta, vielä kun se jakaa niihin 50% pudotuksiin, niin voi olla, että siellä on loputon määrä 50, niin. Siellä voi olla 7 50% pudotusta vielä sen jälkeen, eikä se tarkoita, että se osake olisi miinuksella vielä. Se ei ole 350% suinkaan sitten vaiheessa. Jos ei tätä ymmärtänyt, niin sitten opettelee prosenttilaskuja. Kyllä, juuri näin. Yes. Mutta yksinkertainen vastaus tuohon vielä yhteenvetona, niin mä laittaisin betsit tällä hetkellä vielä siihen, että osakemarkkina on niin kuin, muutaman kuukauden päästä alemmalla tasolla, mitä se on tällä hetkellä. Okay. Yes. Meillä on aika rientää. Tässä on ollut vallan loistavaa keskustelua. Me hypätään vielä pikaisesti maantieteelliseen niin kuin vaikutukseen. Edelleen jatketaan spekuloinnin parissa. Meillä on tosi vaikea tilanne, jos miettii, että meillä on Eurooppa niin kuin energiakriisissä. Sitten meillä on EKP, jolla on hyvin vaikea tilanne, kun korkojen nostaminen aiheuttaa suuria ongelmia tietyillä Euroopan mailla. USA:ssa koron nostoisi olla jo paljon edempänä ja energiakriisi ei sinne nyt enää niin paljon vaikuta, mutta taas arvostukset on korkeampia huomattavasti. Mikä on sun go-to-markkinapaikka nyt tällä hetkellä? Mihin maailmankolkkaa Karri sijoittaa? Ja Aasiaa haluttu edes mainita tässä keskustelussa. Ei, se on poliittiset syyt, ei mainita Aasiaa. No ei, saat Kari mainita myös Aasian markkinaa, eli Kiina nyt ehkä pääosin. Niin, Kiina nyt, niin kuin, kyllä Kiinakin näyttää, niin kuin, jos lähdetään siitä Aasiasta liikkeelle, niin Kiina sinänsä ei kyllä näytä sekään hirveän hyvältä, että jos lisätään niin kuin, vielä sen vaikutus näihin niin kuin energiaa, Ukraina, inflaatio juttuihin, niin Kiinassa nyt kuitenkin on se kiinteistökuplakeissi on edelleen niin kuin mun mielestä selvittämättä. Eli, ja se näkyy aika pitkälle meidän suomalaisen koneen osakekurssissa myös, että ei siellä varmaan niin kuin otsit tuosta Kiinan operaatiosta hirveän vahvat tällä hetkellä ole. Kiinassa edelleen niin kuin vedetään niin tiukkaa sitä koronapolitiikkaa, että se vaikuttaa siihen, ja sitten on Taiwanin tilanne siinä ja kaikki nämä, että kyllä mun mielestä Kiina näyttää heikko. Sitten jos ajatellaan Aasiaa ja sit meidän pitää ehkä puhua enemmän tämmöistä niin kuin kehittyvien markkinoiden sijoittamista kaiken kaikkiaan, niin kyllähän se on fakta, että tällaisessa tilanteessa, kun kehittyneiden maiden keskuspankit ruuvaa korkoa ylös, kiristää rahapolitiikkaa, ollaan tässä tilanteessa, niin aina se on nähty, että nämä tulee niin kuin vielä pahemmin sitten niin kuin kehittyvien maiden kintuille. Eli siellä on todennäköisesti nähtävissä niin kuin jopa vielä karumpaa meininkiä, mitä sitten kehittyneissä maissa.
No sitten meillä jää niin kuin jäljelle tämä elementti niin kuin, ei Suomi, Ruotsi, vaan Eurooppa, Eurooppa, Amerikka, niin kyllä Amerikka niin kuin semmoinen jonkunnäköinen safety haven Eurooppaan nähden tällä hetkellä on, että mä uskon, että siellä on niin kuin dynamiikkaa paremmin kuin täällä, siellä ei ole sotaa naapurissa, se on energiaomavaraisempi ja näin poispäin, se ei ole ihme, että se osakemarkkina on niin kuin kovemmalla arvostustasolla siellä kuin täällä. Mutta sitten juteltiin alussa tuosta valuutasta aika paljon, niin se taalan niin kuin liike on ollut niin kova tässä niin kuin viimeisten kuukausien aikana, että mun on niin kuin vaikea nähdä, että se dollari jaksaisi sit niin paljon niin kuin vahvistuu, ja sitten mä uskon, että se jossain vaiheessa kääntyy takaisinpäin, niin kyllä mä olisin niin kuin dollarisijoituksissa ainakin ilman suojausta niin aika varovainen tällä hetkellä. Et kyllä maantieteellisen hajautuksen tekeminenkin on niin kuin ihan äärimmäisen hankalaa tällä hetkellä. On todella. Ja moni puhuu siitä tavallaan, että halutaan vaikka, niin kuin, että okei, nyt ei voi ottaa yhtään Kiina-exposureen, ja monet myynyt mun kaikki Kiina-osakkeet pois ja silleen, mutta eikö se ole vähän niin kuin silleen, että ei silloin hirveästi väliä, että missä niitä osakkeita on, niin kyllä sulla on sitä Kiinan exposurea, koska ihan Kiinan riskit on mitenkään realisoitunut. Että jos Kiina nyt menee johonkin lamaan, niin kyllä se nyt kiskoo niin kuin kaksinkäsin koko maailmaa sitten niin kuin mukaan, että se Kiinan exposure tulee ihan vaan silleen, että sä omistat osakkeita ja pitää vaan rukoilla, että siellä menee asiat ihan hyvin. Se on just näin, että... Et sitten tietenkin tommonen voisi olla niinku helppo antaa, jos ajattelee, että Suomi-Ruotsi segmentti, että täällä ollaan vähän niinku samoissa markkinoissa. Ja sitten jos ajatellaan sitä niinku valuuttapeliä siinä välissä, niin kyllä euro on taas niinku vahvistunut niinku kruunuun nähden aika paljon viime aikoina. Ja euro-sekki taitaa mennä jo 11 korvilla. Ja sitten taas nyt, oliko viime viikolla, kun Riksbankenilta nähtiin aika yllätyksellinen niin kuin prossan koronosto, että siellä, jos koronostosykli alkaa olla niin kuin jopa kovempaa kuin EKP:ssa, niin siellähän sitten niin kuin voi olla, että se kruunu alkaa niin kuin elpymään, jolloin jos ajattelee sit sitä, että kannattaa ostaa Suomesta tai Ruotsista osakkeita, niin sitten voisi miettiä sitä, että siitä voi tulevaisuudessa saada sitten jonkunnäköisen niin lisätuen siitä kruunun, jos se alkaa niin kuin elpymään Euroopasta. Olisiko semmoinen voittava, jos mietitään nyt tämmöistä niin kuin hifistelystrategiaa, että tavallaan ostaa jostain pörssistä, että se valuuttakurssin muutos on sun tukena, mutta sillä yhtiöllä itsessään on liiketoimintaa vaikka sitten Pohjois-Amerikassa. Tai miettii, mä en ole varma, onko se joku Spotify, onko se nyt Jenkkipörssissä vai se on tällä Jenkkipörssi, joo. Ja no okei, no se meni sitten siinä. Mutta tämmöisiäkin on, että niin kun, no esimerkiksi mä oon puhunut paljon vaikka Teknotrissa, se on nyt suomalainen osake, mutta eihän niillä mitään toimintaa niin Suomessa ole. Mm. Niin olisiko tämmöinen sitten semmoinen sweet spotti, että sä vähennät sitä sun valuuttariskin exposureen, mutta otat yhtiön, mikä liiketoiminta on ihan jossain muualla. Se on yksi ihan hyvä pointti, ja sitten täytyy muistaa se vielä, että kun taala vahvistuu näin paljon suhteessa euroon, niin se voi niin kuin tuoda aika niin kuin mielenkiintoisia elementtejä myös siihen liiketoimintaan, mitä joku eurooppalainen yhtiö tekee siellä niin kuin Jenkeissä, että kun se kuitenkin, jos sillä on esimerkiksi tuoton täällä ja se vie sen tavaran sinne, niin sehän saa, kun se dollareissa myy siellä tavaraa, niin sehän saa niin kuin hiton paljon enemmän euroja kuin ennen siitä, jolloin niin kuin tämä perinteinen, mitä Suomessa aikanaan hoidettiin kilpailukyky sillä, että devalvoitiin aina välillä, heikennettiin omaa valuuttaa, jolloin metsäyhtiöt sai sitten enemmän tuloja, ja tämä näkyy nyt sitten niinku tavallaan niinku siellä Jenkeissä toisinpäin, kun se oma valuutta vahvistuu, niin siellähän paikallisten yhtiöiden on, niinku, niitä on paljon vaikeampi viedä siellä tavaraa esimerkiksi Eurooppaan, koska se maksaa suhteessa paljon enemmän, mutta toisinpäin se tietenkin toimii, ja toi oli minusta hyvä idea, että
et etsii yhtiöitä, joilla on paljon Amerikan asiakkaita, mutta tekee operaatiot vaikka täällä tai jossain muualla. Kyllä. Miten sitten ihan toimialoja, jos miettii, niin onko ero tässä, mihin lähtisit sijoittaa? No kyllä mä niinku nimenomaan tuollaiset kuluttajatuotteisiin ja vähittäiskauppaan keskittyneistä yhtiöistä olisin niinku erityisen varuillani tällä hetkellä, koska mistä mekin ollaan aika paljon tänään käytetty aikaa tähän elementtiin, ja kaikki ollaan oltu varmaan aika yhtä mieltä siitä, että se kuluttajan tilanne ensi talvena ei hirveän ruusuinen ole. Kyllä mä siitä olisin niin kohtuullisen varovainen. Sitten jos hakee jotain positiivisia, niin ehkä tämmöisiä, nostaisin taas sen kassavirran ja taseen esille, eli tällaisia niin kuin yhtiöitä, jotka on valmistautuneet näihin heikompiin aikoihin, joilla on niin kuin peruskassavirtaa, tällaisia niin kuin konetta, UPM, ne voi kuitenkin olla sellaisia, jotka pääsee tämän ajan yli. Sitten tietenkin finanssisektori on niin kuin mielenkiintoinen, että ne niin kuin, no, hyötyy kyllä vahvasti tästä korkojen noususta, eli niiden rahoituskatteet kyllä paranee. Sitten on vaan kysymys, että kuinka rumaa jälkeä tästä tulevasta taantumasta tulee, kääntyykö se lamaksi, kuinka paljon luottotappioita pankeille tulee ja näin poispäin. Mutta niin, on tosi mielenkiintoinen, että miten sä tasapainottelet vaikka pankkiosakkeen sitä, että mikä on se suhde sitten tällä niin kuin parantuneella vähän niin kuin korkomarginaalilla. Niin suhteessa tavallaan niihin luottotappioihin ja siihen kasvaneeseen riskiin, että ne kuitenkin kantaa osan siitä kuluttajankin riskistä. Kantaa ne osan, mutta kyllä mä sanoisin, että suomalaiset pankit on kyllä niiden, mun mielestä ne on niin kuin tehnyt työnsä hyvin ja niiden luottokanta on niin kuin kohtuullisen vakaata ja ne vakuudet on niin kuin aika kunnossa siellä, että sanotaan, että ellei tämä niin kuin riistäydy niin kuin ihan laman tasolle ja pitkäkestoiseksi lamaksi, niin mä en usko, että siellä ne luottotappiot merkittävästi nousee, mutta niiden tulopuoli kyllä kehittyy hyvin. Ja esimerkiksi niin kuin Nordea on hyvin maltillisesti arvostettu, että siellä se on tullut niin kuin tavallaan pesuveden mukana niin kuin sen arvostus alaspäin, vaikka sillä on niin kuin kaikki elementit niin kuin nostaa niin kuin tästä tilanteesta tulosta. Ja sitten ehkä noista pienemmistä pankista joku Aktia, jolla on kuitenkin kohtuullisen niin kuin tällaista konventionaalista lainakantaa ja hyvin niin kuin vähän riskipitoista lainakantaa, niin mä uskoisin, että tulee hyötymään. Sitten esimerkiksi joku niin kuin vakuutustoiminta, se on hyvin defensiivistä. Sampo voi olla hyvin mielenkiintoinen operaatio, varsinkin kun siellä on kassat täynnä rahaa nyt Nordean myynnistä, niin se pystyy vaikka tulos vaikka vähän heikkenisikin, se pystyy ylläpitämään osingonmaksua. Mun mielestä varsin mielenkiintoinen vaihtoehto. Sitten joku Orion, vaikka se on nyt hyvin, hyvin arvokas osake, mutta siellä on niin kuin tämä heidän uusi eturauhassyöpälääke on niin kuin niin kuin menossa niin kuin todella vahvasti jenkkimarkkinoilla eteenpäin, ja nämä ovat tasasijoita, jotka eivät ole tavallaan niin kuin kiinni lainkaan niin kuin tällaisista niin kuin suhdanne-elementeistä niin paljon ainakaan. Ja olen kyllä sieltä niin kuin mielenkiintoisia kohteita löytyy, mutta aina täytyy muistaa, että jos se sentimentti on tarpeeksi huono, niin aina niin kuin hyvätkin osakkeet sit tulee alaspäin. Ja niin kuin sellainen, muista finanssikriisissä, kun olin vielä salkuhoitajana, kun se oli niin kuin ihan käsittämätöntä, miten niitä osakkeita niin kuin lyötiin alaspäin. Ja silloinhan hyvät osakkeet monina niin pahimpina päivinä, niin ne tuli eniten alas, koska niissä huonoissa osakkeissa ei ollut edes enää markkinaa olemassa. Ei siellä ollut laitoja, niin voi myydä, niin eihän ne tullut alaskaan. Mutta sitten parhaat osakkeet, niin niissä oli sitten vielä aina joku myös ostamassa, ja silloin ne kurssit tuli alas. Ja tähän johtui siitä, että kaikki halusi vetää rahat pois ja näin poispäin, niin siellä oli niin kuin pakko myydä. Ja tuli tämmöisiä, niin kuin, tämmöisiä vakuudellisia limittejä, että piti pienentää riskiä. Niin siellä oli niin paljon sellaisia tahoja, joiden vaan oli pakko myydä. Ja sitten jos ei hintaa saanut muusta kuin hyvistä osakkeista, niin sitten ne tuli.
puolesta. Eli ei se auta, vaikka meillä olisi niin kuinka hyvä osake ja kuinka defensiivinen ja kuinka se pystyy hyötymään tästä heikosta markkinasta, vaan sitten jos se sentimentti on tarpeeksi heikko, niin kyllä se sitten vaikuttaa kaikkiin osakkeisiin. Sä oot sanonut itsestäsi, että sä otat vahvasti kantaa markkinatilanteeseen, mikä tässä on tullut esille. Sun strategia pohjautuu vahvasti tähän niin kuin makroympäristöön, niin millä osakepainolla olet tällä hetkellä itse liikenteessä, kuin iso osa sun salkusta on käteistä? Haluatko sanoa tässä? Kyllä mun täytyy sanoa, että mun salkusta on niin kuin lähes 100% käteistä tällä hetkellä. Oho, se on vahva kannanotto. Onko se isoin, no, mitä sulla on ollut nyt? Niin kuin, vai No sanotaan, että kyllä mä olen niin kuin, mulla niin kuin salkussa käytännössä, niin kuin mä astin ekat osakkeet, mä opiskeluaikana osallistuttiin Data Fellowsin osakeanti, en tiedä kertooko Data Fellows teille yhtään mitä. Nimi on ainakin tuttu. Se on F-Secure oli Data Fellows nimet, silloin kun se listautui. Tämä oli varmaan jotain, olisiko ollut 98 tai jotain, se on mun eka tämmöinen varsinainen niin kuin sijoitus, ja sehän moninkertaistui heti ensimmäisenä kaupankäyntipäivänä. Silloin oli niin kuin valtavia jonoja tuolla listautumispaikkojen edellä, kun kaikki halusi sitä, sai niin kuin hirveän vähän, niin kuin sama se oli niin kuin nähtävissä, mikä nyttenkin tässä nousukaudella, että aika pieniä määriä noista ipoista niin kuin osakkeita sai, mutta se oli niin kuin ensimmäinen, ja kyllä mulla käytännössä sen jälkeen koko aika jotain niin kuin osakkeita on ollut salkussa, ja nyt sitten tavallaan niin kuin mä aloin tätä niin kuin pelkäämään tätä keskuspankkien ylimitoitettua niin kuin elvyttämistä, ja mun mielestä oli niin kuin paljon nähtävissä semmoisia merkkejä, että tämä lyö niin kuin yli, että on niin kuin liikaa nostokurkia niin kuin Euroopan suurimpien kaupunkien yllä, ja jokainen ostaa sijoitusasuntoja ilman omaa rahaa, ja siinä oli niin paljon sellaisia elementtejä, mitä on nähty 80-luvun lopun Suomen talouden romahduksessa, mitä nähtiin IT-kuplassa 2000-luvun vaihteessa, ja siinä mun mielestä oli niin kuin aivan samat elementit, ja sen takia mä oon niin kuin nyt ollut kohtuullisen pitkän aikaa niin kuin pois markkinoilta, niin kuin alussa sanoin, mutta ehdottomasti niin kuin se joka päivä aktiivisesti seuraan ja valmistaudu siihen, että niin kuin mukaan hypätään taas. Joo, toi on kyllä mielenkiintoista itse. Ehkä tälleen vähän niin kuin monni virheenä oli liian suurella osakepainolla myös tuohon droppiin, ja sitten kun miettii, että mitä tässä nyt tehdään, niin sitten se on hirveän vaikea myydä niitä putoavia osakkeita. Ja se on ollut kyllä silleen niin kuin uudemmalle sijoittajalle suuri haaste, kun on nähty tämmöinen ensimmäinen niin kuin kunnon laskumarkkina omalla sijoitusuralla. Se on just näin, ja tuossa on niin kuin toi sijoittajapsykologia on niin kuin tärkeässä roolissa, mitä varsinkin kun aloittavien sijoittajien kannattaa lukea. Meillähän tuossa osakesäästäjien viisas rahalehdessä on ollut niin kuin tämmöinen pitkä sarja useammassa eri lehdessä, niin kuin tämmöinen on pureuduttu aika tiukastikin tähän sijoittajapsykologiaan, ja siellä on niin kuin paljon semmoisia elementtejä, mikä jokaisen pitäisi niin kuin löytää itsessään, ja muistaa nimenomaan näitä, että niin kuin, mitkä aiheuttaa sen, että jää hamstraamaan niitä tappioita tai myy esimerkiksi voitolliset osakkeet liian ajoissa, kun tavallaan joko rakastutaan niihin osakkeisiin tai jotenkin ajatellaan, että esimerkiksi jos joku osake on 50% tappiolla, niin jotenkin niin kuin ajatellaan, että tämä pitää saada niin kuin tällä osakkeella takaisin tappio, kun sillä on niin kuin sijoittajalle mitään merkitystä, että tuleeko se tai niin kuin jollain muulla osakkeella se nousu takaisin, eikä sillä millä se tappio on tullut. Eihän sama, jos sulla on osake, mikä on niin kuin perisynti, että suomalaiset myy niin kuin osakkeet liian nopeasti pois, että kun osake on noussut 30%, niin sä teet sijoitusratkaisun, että tämä on noussut nyt näin paljon mun salkussa, niin mä myyn tämän, koska ei tämä voi enää nousta, mutta se on pelkästään niin kuin sinun oma, eihän se, toi tietohan ei ole kellään muulla koko globaali sijoitusmarkkinoilla tiedossa kuin sulla itselläsi, että sun salkussa se kyseinen osake on 30% plussalla. Jollain muullahan se voi olla 30% miinuksella, tai joku muu voi nostaa se eilen, jolla se on plus miinus nolla. Eihän se ole niin kuin syy myydä osaketta, että se on minun 30%. Sun pitää katsoa niitä
fundamentteja, niitä lukuja, että onko tämä liian kallistut, kun se on noussut mun salkus 30%. Erinomainen pointti. Hyvä kasvuelementti edelleen olemassa, niin eihän sun kannata sitä myydä sen takia, että sun salkussa 30%. Kyllä. Lopuksi tähän jakson viimeiseksi kysymykseksi, täysin kaikista jakson kontekstista irrollinen, mutta klassikoksi muodostunut kysymys, eli mikä on sun mielipide kryptovaluutoista? Jaa, toi on mielenkiintoinen. Mä oon kyllä aikana yrittänyt tutustua myös niin kuin ihan asiantuntija johdolla muutama vuosi sitten lohkoketjuteknologiaan ja kryptoihin. Ja mun täytyy sanoa, että mä en ole vieläkään ihan niin kuin täyttä mielipidettä itselleni pystynyt siihen rakentamaan, että onko se huuhaata ja huijausta vai onko se jotain oikeaa asiaa. Siinä on niin kuin paljon elementtejä, joita pystyy niin kuin perustelemaan suuntaan ja toiseen. Siis se millä niitä pystyy mun mielestä niin kuin positiiviseen suuntaan perustelemaan, on se, että onko siinä niin kuin loppujen lopuksi niin kuin mitään eroa, että sit voi yhtä hyvin sanoa, että nämä nykyiset fiat-valuutatkin on ihan yhtä lailla huijausta kuin kryptot, koska niitäkin painetaan mitä sattuu, sitä paitsi edes näitä kryptoja ei ehkä edes paineta samalla tavalla. Sitten joku voi sanoa, että hetkinen, että tähän syntyy tyhjästä, että tietokoneella louhitaan kryptoja, mutta ihan samalla tavalla, niin kuin sehän tätä päivää, että louhitaan tietokoneella, että silloin kun nämä valuutat kullassa kiinni, niin silloin louhitaan kultaa, että ihan eihän siinä niin kuin loppupeleissä mitään eroa. Se voi olla, että se lopputulema on sellainen, että ne kryptovaluutta sinänsä on ihan niin kuin validi juttu. Mutta se, että sen ympärille on niin kuin pesiytynyt niin paljon kaikkea epämääräistä moskaa ja huijaustoimintaa, kun puhutaan tuhansista muista kryptovaluutoista, niin tavallaan niin kuin siihen niin kuin, tavallaan sen ympärillä olevat asiat niin kuin heikentää sen luottamusta ja tuo siihen niin kuin sitä epäluotettavuutta ja muuta. Mä ehkä mun vastaus olisi näin, että voi olla, että se Bitcoin plus sitten muutama joku muu isompi virtuaalivaluutta voi olla, että ne on ihan valideja, eikä niissä ole mitään niin kuin huijausta, mutta sitten siellä voi olla niin kuin tuhat muuta, jotka on tehty ihan niin kuin rahastusmielessä. Kyllä. Hei, sitten loppuun, Kari, kerro ihmeessä omat, tähän Kevinin sana, tämän käyttäminen on tosi outoa, omat plugit, eli saat nyt niin kuin kertoa meidän kuuntelijakansalle, että mistä sua voi seurata somessa, mistä Suomen osakesäästäjiä kannattaa seurata? No, Suomen osakesäästäjiä kannattaa seurata, oikeastaan kaksi olennaista nettisivua on osakeliitto.fi ja sitten meidän lehti viisasraha.fi, mikä itse asiassa nousi nyt hyvälle sijalle Suomen niin kuin talousjulkaisujen listalla, eli se on erittäin asiallinen lehti, siellä on paljon tietoa. Ja sitten osakesäästäjät on aktiivinen somessa, Twitterissä, Facebookissa, joka puolella, että oikeastaan sieltä osakesäästäjien kautta sitten mä olen henkilökohtaisesti en ole niin hirveän aktiivinen tuolla somessa, mutta kyllä mä toimistohenkilökunnan kanssa just pistettiin mun henkilökohtainen Twitter-tilikin nyt tulille pienen taukon jälkeen, niin mä koitan aina muistaa sinnekin jotain kivaa laittaa. Loistavaa. Käykää supportaa sitä starttia siellä. Kyllä. Joo, hei, mutta Kari, kiitos älyttömästi tästä vierailusta. Tämä oli Teemulle ja mulle suuri ilo. Kiitos, oli ilo jutella teidän kanssa ja hyvä, mukava keskustelu tuli. No niin. Kyllä. Kiitos. Muistakaa kuuntelijatkin antaa, jos Spotifyssa kuuntelette, niin meille tähtiin. Me ollaan tosi kiitollisia Kevinin kanssa. Eli jos tykkäsitte jaksosta, niin antakaa palautetta. Mut hei, laittakaa meidät seurantaa. Tärkeänä mainita. Se on tällä erää. Kiitos kaikille kuuntelijoille. Kiitos etenkin Karille. Ja se on morjes. Morjes.